Tervetuloa Mitä ihmettä ohjelmaformaatin pariin. Näissä ohjelmissa käsitellään ajankohtaisia tapahtumia, mitä on tapahtunut ympäri Suomea. Ja tällä kertaa me käsitellään lukiolaisten ulosmarssia. Ja jos ihmettelet, että mikä ihmeen ulosmarssi, niin tosiaan torstaina tapahtui, että ainakin täällä Lahdessa lukiolaiset marssi omista lukioistaan ulos mieltään osoittaen, koska nykyinen hallitus päätti, että kaikki opiskelumateriaalit siirretään maksullisiksi, kun on täyttänyt 18 vuotta. Ja tämä ulosmarssi, että kun nykyinen hallitus aloitti, niin he lupasivat aika tärkeän asian, että he eivät leikkaisi opiskeluista mitään, mutta nyt se on toisin. Joo. Itse on tietenkin lukiolaisten puolella, koska Suomessa on ollut aina tähän asti oikeus käydä maksutta koulu. Ja nyt tätä ollaan ajamassa ihan melkein sanottuna ulos. Ja tää on huono asia. Mutta mitä mieltä sä oot? Itse kävin amiksen ilman maksuja. Ja se oli mukavaa. Ainoastaan parista jutusta piti maksaa. Eli hygieniapassista ainoastaan. Et ei sen kummempaa, mutta se kuului siihen. Ja se oli alle 10, mutta joo. Mutta kiitos kun katsoit tämän videon. Ja näitä tulee tosiaan kerran viikossa. Ja jos tykkäsit, niin laita ihmeessä peukku. Jos sä et tykännyt, niin harmi. Toki voit laittaa kommentteihin ehdotuksen, että mistä aiheesta mun pitäisi puhua jollain videolla. Mutta se olisi moi moi!